Miten, Jussi, sinä näet perussuomalaisten aseman mediassa? Onko olemassa joku lasikatto? Voidaanko tälle asialle ylipäätänsä tehdä mitään? No, tähän kysymykseen on syytä aina vastata kielikeskellä suuta, koska perussuomalaisista pyritään luomaan sellaista mielikuvaa, että me itkemme julkisuudessa siitä, että emme saa julkisuutta. Mutta viimeisten muutaman kuukauden aikana on kyllä käyty paljon ihan perusteltua keskustelua perussuomalaisissa siitä, että esimerkiksi tiedustelulakien, sote-lakien yhteydessä perussuomalaiset on melko johdonmukaisesti sivuutettu valtamedian uutisoinnissa, jopa niin, että tuota TV-lähetyksissä on aika tarkkaan katsottu, että kaikki muut puolueet pääsevät esittämään kantansa, paitsi perussuomalaiset. No, toimittajat tietenkin ovat tästä asiasta eri mieltä. Jos heiltä kysyy asiaa, niin valinnat tehdään aina objektiivisin journalistisin perustein, mutta kyllä minä näkisin, että me olemme jonkinlaisessa paitsioasemassa olleet, varsinkin ihan viime aikoina. Ja se on tietysti poliittisesti ihan ymmärrettävää, koska tiedämme, että perussuomalaiset ja perussuomalaisten edustamat näkemykset eivät nauti kovinkaan laajaa suosiota toimittajakunnan keskuudessa. Niin, sitä huolimatta ne ovat aika korkealla tuolla kansan keskuudessa. Eli liittyykö tähän ehkä jotakin sellaista pelkoa, että media on oppinut nyt tai seuraa kansainvälisiä kokemuksia, eikä aio antaa samaan tapahtua Suomessa, mikä tapahtuu monissa muissa maissa? Euroopassahan on tosiaan tapahtunut hyvin paljon monessakin suhteessa, varsinkin vuoden 2015 tapahtumien eli siirtolaiskriisin kärjistymisen jälkeen. On tapahtunut poliittisia muutoksia. Niin sanotusti kansallismieliset puolueet ovat monissa maissa kasvattaneet suosiotaan, jopa nousseet hallituksiin. Ja toisaalta, mikä on ehkä merkittävämpää, perinteisessä valtapuolueessa, keskusta-vasemmistolaisissa ja keskusta-oikeistolaisissa on tapahtunut huomattava suunnanmuutos. Esimerkiksi naapurimaassamme Ruotsissa liittyen juuri maahanmuuttokysymyksiin. Ja niin kuin sanoin, tietynlaiset ajattelutavat ja arvomaailmat ovat aika dominoivia toimittajakunnassa, ja siellä tietenkään ei haluta, että kehitys menisi Suomessa samaan suuntaan. Tällä hetkellä Suomi alkaa olla monessa mielessä, voisi sanoa, jopa kummajainen Länsi-Euroopan maiden joukossa. Kirjoitit itse muutama päivä sitten Facebookissa, että suomalainen poliittinen journalismi on rappiossa. Liittyykö se juuri tähän? No, se liittyy varmaan suomalaisen yhteiskunnan hyvin pitkään konsensusperinteeseen. Toki tällainen keskusta-oikeiston ja keskusta-vasemmiston yhteen sulautuminen on tapahtunut kaikkialla Länsi-Euroopassa, koska yhteiskunnallinen kehitys oli toisen maailmansodan jälkeen vuosikymmenten ajan sellaista, että sellaiset suuret ideologiset jakolinjat, jotka olivat vielä 100 vuotta sitten todellisia, niin ne ovat kadonneet pikkuhiljaa. Ja toisaalta vaikka maahanmuutto ja sen ongelmat olivat olemassa Länsi-Euroopassa viimeistään 70-luvulta lähtien, niin kehitys oli vähän sellaista sammakon kehittämistä vedessä, että se kehitys oli asteittaista ja hyvin hidasta, ja siihen oli mahdollista olla kiinnittämättä huomiota ja puuttumatta, kunnes se sitten pääsi kärjistymään siihen pisteeseen, mihin se nyt on kärjistynyt viime vuosina. Jos katsotaan suomalaista mediaa vielä maahanmuutto teeman myötä, niin jos muistellaan 10-15 vuoden taakse, kun maahanmuutosta ei suomalaisessa mediassa ollut oikeastaan yhtään mitään, lukuun ottamatta erilaisia monikulttuurismia ylistäviä reportaaseja tai muuta. Mutta nyt tänä päivänäkään keskustellaanko mediassa maahanmuuton ongelmista niin kuin me toivoisimme, että niistä keskusteltaisiin? Onko mikään oikeasti muuttunut? No, kun me itse olemme aikalaisia ja olemme seuranneet tätä kehitystä vuosien ajan, niin meillä on tietysti, tai meillä jää helposti näkemättä ne muutokset, joita on tapahtunut. Jos haluaa nähdä muutoksen, niin pitää saada perspektiiviä, pitää katsoa, mitä nyt tapahtuu, ja verrata se siihen, mitä tapahtui silloin 10 tai 15 vuotta sitten. Ja
kyllä se keskustelu varmaan on muuttunut. Se on, ollaan vähitellen päästy ainakin suurimmaksi osaksi pois siitä, mihin itsekin viittasit kysymyksessä, sellaisesta täysin puusilmäisestä hymistelystä, jota harrastettiin vielä viime vuosikymmenellä tai 90-luvulla. Mutta tuntuu, että perussuomalaisten vaalivoittoa vuonna 2011 ja 2015 ei oikein ole vieläkään annettu mediassa anteeksi. Se oli niin suuri järkytys. Ja poliittinen journalismi myös maahanmuuttoon liittyvissä aiheissa on sen jälkeen ollut pitkälti sellaista persun torjuntaa, voisi sanoa, mikä on niin kuin vienyt huomiota pois niistä itse substanssikysymyksistä. Minusta Ruotsi on tässä mielenkiintoinen verrokki. Siellähän tilanne on ollut sekä itse maahanmuuttokysymyksen että keskustelu ilmapiirin suhteen paljon pahempi kuin Suomessa hyvin pitkään, mutta siellä tapahtui hyvin voimakas muutos mediassa vuonna 2015. Siellä puhutaan tällä hetkellä asioista, joista olisin voinut kuvitellakaan puhuttavan vielä 4 tai 5 vuotta sitten. Meillä tällaista ei oikein ole tapahtunut. Että ilmeisesti tilanne ei yksinkertaisesti ole riittävän huono, että siitä olisi pakko ruveta puhumaan. Ja toisaalta näiden ongelmien esiin nostaminen journalismissa voitaisiin tulkita jonkinlaiseksi perussuomalaisten esittämien näkemysten legitimoimiseksi, ja sitä ei missään nimessä haluta tehdä. Eli joku voisi ehkä sanoa, että perussuomalaiset pelkällä olemassaolollaan tekevät asiallisen maahanmuuttojournalismin tällä hetkellä hyvin vaikeaksi. Niin, ja toisaalta viime kesän tapahtumat sitten antoivat medialle ihan uudenlaista sytykettä, eli keskittyä täysin perussuomalaisten sisäisiin tai puolueesta poisloikanneiden asioihin.